nähdä koko päivän tänä jalkaa, kun mä eilen puhuttiin. Sitten, hei kuule, otatko sä itse sen verran paljaaksi, että... En ot. Eikö se yökohtaus, siis se, kun sä makaat tuolla ja Antti, missä Antti on? Se kaapis. Joo. Työpaita, mä ajattelen. Se on parempi, että se kansi on auki, Antti on noussut ja Leena on tota noin, tuolla istuvalta ja sä hei tulee lavastoon, eikä saada se, ei saada just niin kuin tulos täältä ja... Hyökkääkö tuonne? Ei, vaan sä olet, siis ihan, sä olet vaan täällä. Ja jalka vähän puhuu. Tää puhuta. Näin. No voit ottaa vaikka... Niin, että näkee huusu, joo. Näin, joo. Oikein. Leena. Leena on ollut semmoinen, että sä olet pelästynyt siinä. No. Teatteri Sampolassa eletään kiireisiä aikoja. 14.10. joka torstai-ilta esitetään kantaesitys. Sampolassa ohjaajana toimii Jarmo Koski, Jankki, sanotaan näin tutummin. Teillä on todella kiireistä aikaa. Mitä teillä on tulossa? No joo, tällä hetkellä eletään tosi tätä kinkkistä aikaa, kun valmistuu tämä kantaisuutusnäytelmä Tapio Niemen kirjoittama Kolmen maston sankari, johon on Jukka Julle Lahtinen tehnyt mukavan musiikin. Ja nämä viimeiset päivät on sitten aamusta iltaan Sampola täynnä, että harjoituksia ja talkoita tehdään nyt sitten vielä tämä viimeinen viikonloppu ennen sitä H-hetkeä. Kuinka kauan tuota Kolmen maston sankareita on treenattu ja kuinka usein viikoittain? No nyt meillä on tämä syksy ollut erittäin tiivistä, että periaatteessa tätä jo viime kevät-talvella aloitettiin tekemään pikkuhiljaa. Sitten tuli siihen välillä kesäteatteri, suviteatteri ja sitten heti kun se loppui elokuussa, niin viikon paussi pidettiin ja sitten sen jälkeen se on ollut totista totta. Eli täällä on oltu vähintään aluksi 2 viikkoa, nyt 3-5 iltaa viikossa. Onko matkan varrella ollut vaikeuksia? On ollut vaikeuksia, muutama kyllästy mun tyyliini ja jäi pois ja se sallittakoon ja niin poispäin, mutta sitähän se on, kun on harrastajateatterista kysymys, että kaikki ei jaksa pinnistää loppuun saakka ja jonkun päret palaa, mutta niin kauan kai sen tämän kieltä, kun Jankkeen päret palaa. Kuinka isosta kokoonpanosta tässä on kysymys? Tässä on kaiken kaikkiaan tanssiryhmän kanssa noin parikymmentä henkilöä näyttämöllä eri rooleissa. Kaikki kaikkiaan työllistä noin 25 henkilöä aina näytännön aikana. Kerros vähän Kolmen maston sankareista pikkuseen. No se on vanhaa vaalien nykyraumasta kertova musiikkihupinäytelmä, jossa merenkulkuneuvosmastolla on 2 tytärtä. Ja sitten näytelmään ilmestyy ulkolaisia, eli yksi saksalainen ja yksi virolainen kaveri ja tulevat siinä toivossa, että Raumalta löytyisi paremmin töitä kuin Virosta ja Saksasta. Ja niin sitten tämä Jalmarin maston vanha perintö laiva siellä sataman laiturilla vie kallista paikkaa ja siitä sitten yritetään kovasti saada sitä pois ja jätkä velkaantuu ja niin poispäin. Sitten nämä nuoret lyöttäytyvät yhteen ja alkavat sitten saamaan aha-elämyksiä. Nyt kun olemme menossa sitä EY:tä kohdenkin, niin saavat idean, että siitä tehdään toimiva ravintolalaiva ja niin nämä kaikki sitten kääntyy hyväksi ja sitten näin saadaan onnellinen loppu. Ja siinä on mukana myöskin peiteltynä paikkakuntalaisia henkilöitä, joka antaa siihen semmoista omaa jännitettä ja vireyttä. Ja sitten niin kuin Tapio Niemen, joka on tämän tekstin takana kanssa, pohdimme, että Kolmen maston sankarit on näytelmä, joka tavallaan on myöskin jonkin tason revyteatteria. Eli kun se on paikkakunta, Raumaan liittyvä näytelmä, nykyraumasta kertova, niin se nyt alkaa torstain jälkeen pyöriä täällä Sampolassa, niin on sitten tarkoitus, että aina kun Raumalla tapahtuu jotakin kohduttavaa, niin se lisätään sitten näihin repliikkeihin ja muutetaan, että olemme erittäin tuore esitys aina, pyritään siihen. Mistä löytyy idea yleensä lähteä tekemään näytelmää Raumalle, jotta saadaan kantaesitys aikaiseksi? En mä ota kunnia, mä jaan koko ryhmän kanssa ja myöskin Tapio Niemelle, nimittäin tilanne on se, että runsas vuosi sitten niin erässä esityksessä, jonka olin ohjannut Raumalle, niin Tapio Niemi kävi katsomassa ja siinä välillä juteltiin, että hän olisi innokas tai halukas kirjoittamaan näytelmän ja sitten hän teki semmoisen pienen
hahmotelman, mitä hän niin kuin lähtisi laajentamaan, ja mä annan siihen siunauksen, ja näin tota, sitten syntyi tämä Kolmemaiston sankarit, mutta kyllä se on ennen kaikkea kiitos ja kunnia kuuluu myöskin Tapio Niemelle sekä koko näyttelijä Kaartille. Että en mä sitä varten teatterityötä mä saan mainetta ja kunnia, vaan jos mä saan tyytyväisiä katsomaan täyteen, niin siitä mä olen onnellinen. Se on mun kunniani. No sitten musiikista kun puhutaan, niin siellä on tutut miehet, Julle ja Koivisto. Joo, se oli ihan hieno, että tota, Jukka Julle Lahtinen teki tämän hienon musiikin. Ne on todella kauniita lauluja ja tota, svengaava musiikkia välillä siinä ihan riittävästi. Ja sitten sen on hyvällä tota, tyytyväisyydellä todettava, että Jukka Koivisto kaiken kiiren keskellä on tullut Teatteri Sampolan niin kuin talkohengessä mukaan meitä auttamaan ja tehnyt tämän musiikin sovituksen, joka on erittäin, erittäin hieno. Jos sä olit saanut itse tehdä töitä musiikin eteen, niin olit sä lisännyt, poistanut jotain? Kun musiikki on kuitenkin kaiken kaikkiaan näytelmällä aika olennainen osa ja tärkeäkin osa. Se luo tunnelmaa varmasti tosi paljon. Kyllä, joo. Henkilökohtaisesti mä tykkään erittäin paljon musiikista ja tiedän, että suuri yleisö tulee pitämään kuulemastaan ja näkemästään. Ja, tietysti olisi saanut ehkä olla enemmänkin, mutta onhan näytelmä juonnellisesti tekstin kannalta tärkeä, että liika on liikaa. Mutta mun mielestä tässä parin tunnin kokoonpanossa on 7-8 kappaletta, niin se on ihan riittävä. Siinä on sitten jo laidasta laitaan tunnelmaa. Ihan hienoa. Minkälaisia ilmeitä sä odotat katsojien kasvojen muuttuvan, kun tuo näytelmä etenee hiljalleen ja kohti loppua? Tämmösen. Räjähtävät naurut varmaan Sampolassa, että kestääkö seinät ja penkit. Koska kyllä tänä päivänä tämä elämänmeno on sen verran kinkkistä, että se on hyvä, että teatteri myöskin tarjoaa naurupommeja. Ja kyllä tämä on, saamme niin kuin naurea. Mä sanoisinkin sitä, että meidän suomalaisten ja raumalaisten ennen kaikkea pitäisi oppia nauraa itsellemmekin. Silloin tällöin, kun mä katson peilistä, niin se ei ole kaukana. Se on hyvin, näkee naaman, että no, jo tossa on toi satahäkkimä lehmänpaska on. Että ei se nyt mitään, jos ravattiin verta hiukan vasemmalle tai oikealle ja niin poispäin, niin pitäisi niin kuin, pitäisi uskaltaa nauraa. Suomalaiset olisi paljon helpompi elää. Tämä on vähän sellainen haudanvakava seurakunta. Joo. Ihan tosi. Tota, teillä on mukana myös tanssityttöryhmä, eli Rauman naisvoimistelijoiden kilpatanssiryhmä. Minkälainen osa ja arpa on tytöillä tuossa mukana? No se on, heidän osuus on siinä näytelmän loppuosassa. Ja se on erittäin hienoa, että Tiia Ohve, joka on vetänyt tämän ryhmän, syttyy tähän mun ideaani, että me saamme niin kuin ulkopuolista apua, koska ei meillä ole tota tanssin opettajia sillä tavalla. Ja nekin kuviot, mitä mä nyt olen tehnyt, ne on hyvin pelkistettyjä, mutta se on lähinnä kiinni siitä, että liikunta vaatii valtavan treenausta. Ja kaikki harrastenäyttelijät ei nyt harrasta jotakin liikuntaa, mutta tanssiliikunta on ihan oma juttunsa. Ja siksi oli erittäin hienoa, että saatiin tähän näytelmän loppuhuipentumaan nämä tanssitytöt sulostuttamaan kaupungin johtoa ja Teatteri Sampolan yleisöä. No astuuko Koske Jankke kaupunginteatterin varpaille tässä näytelmän tuottamisohjaamisessa ja yleensäkin kun Sampola tässä toimii ja vie varmaan jonkun verran katsojia tietysti kaupunginteatterilta pois? Minä teen suurta työtä siinä mielessä, että satakunta harrastaja on minun ideani pohjalta saanut paikan, missä harrastaa. Ja jos joku nyt sitten näkee, että se on kilpailua tai niin poispäin, niin mä en sitä kyllä näe siinä. Päinvastoin se on hyvä, että on kaksi vaihtoehtoa. Se on talouskysymys ja tilakysymys. Ja se, että kun mä tiedän, kun mä nyt olen kansalaisopiston tuntiopettajana ollut parikymmentä vuotta, että mikä innostuneisuus on. Ja tänä aikana, kun tämä Sampola nyt on ollut kevättalvesta saakka, niin mulle se oli melkein päivittäin puhelu ja tarjota, että saanko mäkin tulla ja niin poispäin. Ja nyt me olemme onnistuneet ideani pohjalta tänne saamaan jo kaksi lasten ryhmää ja kolme nuorten ryhmää ja normaalia varttuneemman väen ryhmää, että täällä tosiaan tehdään 7 päivää viikossa harrastaen teatteria ja kilpailuja. Kilpailu se on niin kauan kuin maan päällä on kaksi ihmistä, on kilpailutilanne. No miten sulla kestää pumppu?
Herralle kiitos, on kestänyt joskus. Mä kyllä itsekin ihmettelen, että miten se kestää, mutta toiselle on annettu energiapanoksia enemmän kuin toiselle. Ja meillä on ollut pirun hyvä henki. Että se on kaiken ajan, että varsinkin tämän ryhmä, mikä nyt on tässä mukana, niin vaikka mä oon ollut vähän kipeä ja venähdyksiä on ollut, että se on hiukan ollut pienenä rasitteena, mutta sitten kyllä vaan joka ilta on jaksanut tänne lähteä ja pomppia tuonne lavalle ja syttyä ja unohtaa ne pienet vaivat ja viat. Niin se on kerta kaikkiaan hienoa, koska jo kohta 35 vuotta olen tehnyt teatteria Raumalla ja pikkupoikana jo oli ajatus, että voi kun iltanäytteitä harrastajat saisi oman kodin, ettei ole kenenkään armopaloja naukkimassa, että saadaan niin kuin itsenäisesti toimia omilla ehdoilla, niin se on ihan hienoa. Ja silloin pitää joustaa nimenomaan, että kun on monta ryhmää, että niin kuin nyt esimerkiksi niin toinen ryhmä on jossakin muualla harjoittelemassa, että me saamme tämän esitys kuntoon, kun tämä H-hetki lähestyy, niin tarvitaan lisää iltoja armotta, se on aina edessä näin. Se on aika rankkaa kuitenkin se ihmisille, jotka käy esimerkiksi töissä tai on koulussa. Joo. Miten se näiden pinna kestää? Toisten pinna kestää ja kenen ei kestä, niin poistukoon. Mutta se on just se, että jos lähdetään harrastamaan, niin se on vakava asia sillä tavalla, että ei sitä voi ottaa löysin ranteen. Siitä täytyy yleisöä kunnioittaa ja siihen täytyy paneutua. Ja jos se nyt aina joku puuttuu, niin sehän on esimerkiksi ohjaajan työ, kärsi siinä pahuksesti. Eihän sillä voi, jos se on joku toinen, niin antaa niitä vinkkejä ja vaatia sitä, koska se on paikkaaja. Että kyllä sen verran, ei sitten kannata lähteäkään harrastamaan. Jos vaan tullaan teatteria harrastamaan silloin, kun sä haluat tai sulle sopii, niin eihän tästä toiminnasta tule mitään. Että ja sen verran, ja se on pirulauta kasvatusta. Myöskin se, mä en tykkää, että turhaan, kyllä mä olen hellä ja herkkä, kun on sen paikka, mutta sitten kun mä näen, että joku jätkä tai mimmi ei ota vakavasti, niin saatana mä suutun. Ja se on kestettävää. Mä pyydän anteeksi, jos mä loukkaan, mutta silloin kun mä näen, että se on flekmaattista aiheuttavaa juttua, niin siihen mä kyllä todella suutun. Aina on joukossa niin todella hyviä ja lahjakkaita, joille mä suon ehdottomasti, että me lähtevät eteenpäin. Mullahan on taito ja resurssit määrättyyn asteeseen saakka, mutta silloin jos sä koet lahjakkana mimminä tai kaverina, että sä haluaisit niin kuin tästä eteenpäin, niin mä olen ehdottomasti tukemassa, siunamassa ja potkimassa eteenpäin. Mutta se, että paikallistasolla saa harrastaa teatteria, niin se on ollut niin kuin mun ajatukseni tämän Sampolan luomisessa. Eli mun seuraava kysymys olikin se, että kuinka sä jaksat pidättäytyä pienissä ympyröissä Raumalla, että eikö sulla ole mitään suurempia kunnianhimoja? Ei. Tämä riittää. Tämä riittää, joo. Se on ollut erittäin hedelmällistä monta kertaa, veemäistäkin. Eihän se nyt ole olla paikkakunnan apina ja julkis, niin siinä on omia rasitteita. Ja myöskin se, että minähän pääsin kaupunginteatterin ammattilaiseksi vuonna 1977. Olisin saanut jatkaa, mutta mä halusin sitten taas jakaa itseäni enemmän, enkä halua, että kukaan sitoo mua liian paljon. Mä olen varsinainen energiapommi ja siinä olisi ollut ehdottomasti edessä se, että jättää Rauma ja lähteä sitten niin isommille apajille. Mutta en mä halunnut. Ei se ole sitä. Se on lähinnä siitä, että mä olen niin juurtunut tähän Raumalle ja tehnyt täällä niin paljon, että jos mä olisi pitänyt valita, niin en mä usko, että Raumasta parempaa kaupunkia onkaan. Paitsi Turku. Vaikkakin tämä Sampola tässä on päällimmäisenä ajatuksena, niin joko Koskelle on tullut mieleen, että mitä ensi kesänä? Kyllä, Koskella kaiken kiiren keskellä jo sekin hyöri, mutta se jälkeen tuonnemmaksi. Ensi vuosi on aika meillä, nimittäin Rauman iltanäyttöjä tulee täyttämään 30 vuotta, niin sikäli tämä nyt on erittäin hieno. Meillä on tämä talviteatteri ja myöskin se kesäteatteri, että meillä nyt iltanäyttöjen hallituksessa lähiaikoina tullaan pohtimaan nimenomaan just tätä, että mitä kaikkia sitten santsataan ensi vuoteen, joka on niin kuin juhlavuosi, mutta onneksi meillä on noin 100 innostunutta harrastajanäyttelijä 3 ohjaajan voimin saadaan vaikka mitä aikaiseksi. Että kyllä täällä muhino ja guhino yhtä sen toista. Niin pelkästään 3 maaston sankarit ei ole varmasti Janken mielessä, vaan marraskuussa tulee toinenkin ensi ilta, joka ei ole kuitenkaan kantaesitys, mutta teatteria tunteville aika tuttu teos. Kyllä joo, erittäin hieno, upea Bertolt Brechtin Szechuanin Hyvä ihminen, jonka Juha Lehtola tulee sitten tänne Sampolan valmistamaan. Ja sitten vielä joulun uuden vuoden vaihteessa pitäisi saada Sirke Laine
valmiiksi niin Jarkko Lainen teksti, mitä merkillistä metsässä ja tota, mitä sitten sen jälkeen, niin se on vielä tässä vaiheessa tota, auki. Että nyt kun mä saan hiukan vapaata, ehkä illan pari silloin tällöin vapaata, niin kerkeen niin kuin hiukan paneutumaan taas siihen uuteen. Sitten kun tämä kolmen maston sankari alkaa pyörimään, niin sitten mulle tulee semmoinen pieni henkireikä, että ruvetaan miettimään mitä sitten ja mitä sitten ja mitä sitten. Niin. Tarkoitus kuitenkin on se, että vuoden, siis nyt tästä syksystä vuosi eteenpäin, että siinä aikana noin 5-6 ensi iltaa on Sampolassa ja Suviteatteri mukaan lukien. Niin torstaina 14. päivä lokakuuta on sitten tuo ensi ilta. Nyt laatusanoja, minkä takia kannattaa tulla katsomaan kolmen maston sankarit? Se on piristysruiske tähän hetkiseen tilanteeseen ja tota, saamme kaiken synkkyyden ja ankeuden keskellä nauraa. Minusta nyt on naurun paikka kyllä. Ja nauraa ennen kaikkea itsellemme, koska tarkkavainen katsoja huomaa, että siellä voi hyvin paljon löytää myöskin sinua ja minua. Kiitoksia. Tervetuloa. Kolmen maston sankareita esitellään hiljalleen myös tässä ohjelmassa. Ja tässä on kaksi maston tytärtä, on Talvikki ja Päivi. Kumpi teistä on Talvikki? Minä. Eli Riikka Tuuna. No, aloitetaan juttutuokio sitten sun parissa. Milloin Riikka Tuuna on tullut mukaan Rauman iltanäyttelijät ry:hyn? Hetkinen, tämä on neljäs näytelmä, eli joku 3-4 vuotta sitten. Se on aika pitkä rupeama. Miten se on kantti kestänyt ja pinna samaten? No tähän asti ihan hyvin. Tämä on nyt eka tämmöinen vähän isompi rooli. Täytyy katsoa sitten, kun esitykset on mennyt. Eli sä koet, että sä oot nyt tämän asti sen uran huipulla? No eiköhän. Me juteltiin tuo Jankin kanssa, että siinä on muutama tyyppi on luovuttanut tässä matkan varrella. Miten sun pinna on sitten kestänyt Jankin höykytystä? Se ei ole varmaan mitään kauhean helppoa olla miehen alaisena. No ei, mutta tota, mä olen päättänyt, ketä leikkiin ryhtynyt, se leikin kestäkö. Yleensäkin minkä takia sä 3-4 vuotta sitten lähdit näyttelijän työhön mukaan? No oikeastaan ihan mielenkiinnosta. Mä halusin katsoa, millaista on teatterin teko. Ja mä olin joskus pienempän kaupungin teatterissa Oliver Twistissä mukana. Ja silloin se jotenkin alkoi, se innostus. Ennen kuin siirrytään toiseen tyttäriin, niin kerro parhaat puolesi näyttelijänä. No tota, mitä sä nyt sanoisin? No, mä pystyn olemaan iloinen ja luontevasti. Ei oikeastaan päästetäkään sua vielä niin helpolla. Kerro vähän omasta roolistasi. No mä olen vanhempi näistä mastojen tyttäristä ja ihastun virolaiseen poikaan ja yritän parhaani mukaan pelastaa tämän meidän laivan. Sä oot ammatiltas kotitalousopettaja tässä näytelmässä. Onko se sellainen tuttu rooli? No ei oikeastaan. Eli näyttelijän työtä siinä joutuu ainakin harrastamaan toden teo. Ja sitten Eija Maantila on maston tyttäristä se toinen, eli Päivi Maasto. Kerropa vähän tuosta omasta roolistasi. No se on sikäli uutta, että mä olisin saksan kielen tulkki ja saksaa mä en osaa sanaakaan. Se on ja kyllä se ihan, se on kauhean sellainen temperamenttinen rooli, voi sanoa sille ja räyhätä isälle ja päinvastoin. Kyllä se ihan mukavalta tuntuu. Todellakin sun pitäisi saksaa sitten osata kuitenkin jonkun verran näytelmässä. Oot sä ehtinyt opetella? No ei siinä ole onneksi kuin muutama sana, mutta kyllä ne sitten jo menee nekin. Kyllä ne ihan hyvin menee siinä mitään. Miten pitkä ura sulla on näyttelijäharrastajana? No tää on niinku toinen kausi. Mä aloitin viime syksynä, eli vuosi takaisin, tuolla Kuivalahden kesäteatterissa Munakarissa. Että tää on nyt ihan niinku toinen kausi vasta. Se Munakari oli luonnonläheinen näytelmä, kun tämä taas on neljäsenä sisällä Sampolassa. Miten sä vertailet näitä kahta kokemusta?
No, mä yllättysin tosi paljon siinä just, että olin ensimmäistä kertaa just kesäteatterissa ja ulkona, niin siellä oli tilaa. Ja sitten siellä joutui huutamaan hirveästi. Ja nyt kun tänne tultiin ensimmäistä kertaa, niin täällä huudettiin ihan yhtä lailla ja seinät vaan kuule melkein pursuili. Ja silleen, ja täällä on sitten taas kauhean vähän tilaa. Et se on vaikeeta, oli mulla ainakin se, että millä mä sen tilan käytän hyödyksi täällä. Kun siellä sai karata ihan melkein niin kuin missä vaan ja miten vaan. Onko sulla tiedossa seuraavaa työtä tämän kolmen mastosankarien jälkeen? Ei ole. Edetään yksi kerralla tai mennään yksi kerralla nyt. Mitä sun pinna kestää jankkeen hyökytyksessä? No kyllä se kestää. Mä oon itse hirveän sopeutuvainen ja mä sitten tietysti sopeudunkin hänen tyyliin. Et kyllä mä olen kestänyt ja tietysti jokaisella on joskus paha päivä. Voi sanoa vähän takaisinkin, mutta kyllä se ihan hyvin. Sulla riittää aikaa käydä harjoituksissa. Oot sä pinnannut yhtään kertaa? En oo pinnannut. Mä käyn töissä ja mulla on pieni lapsi ja asun tuolla mailla. Ja kyllä kieltämättä tulee pitkät päivät, niin kuin Jankkellakin tulee, että hän on liikkeessä ja täällä ja lyölläkin täällä. Mut ei, mä ajattelin, että kun näytännöt alkaa, niin se rauhoittuu vähän. Ei se liatu, mä annan nyt tämän kuvan tänne. Joo, nyt tämän kuvan. Mankonen kuva ei nyt sana näin. Sä laulat. Meri-ilman on kumma olla tää. Pian siihen kasvaa selkää. Maan pinta taakse jää. Taisi jo. No niin, ja nyt on jututettavana kaksi ulkomaan ihmettä, eli Jan Suvisaari ja Kynter Vas. Kumpi teistä on kumpikin? Mä oon Kynter Vas. Ja sä oot Marko Kyllönen. Ja Jan Suvisaar. Janne Koivisto. Minkälaista olla virolainen? Oot sä ehtinyt omaksua eestin kielen? No ei tos hirveesti oo eestin kieltä. Oikeastaan ei juuri lainkaan. Eli ihan tavallinen raumalainen niin, raama, se ei koska esi-raama. Mä oon puoliksi kuitenkin suomalainen ja vaan puoliksi virolainen. Siinä mä puhun ihan oikeastaan pelkkää suomea. Milloin sä oot, Janne, tullut mukaan rinkiin? Tämä on ihan ensimmäinen kerta. Et viime kevään kysyttiin, että jos mä tulisin. En sit tiennyt, mihin lupauduin. Oot sä joutunut hankkimaan apteekista nitroja paljonkin? No ihan vielä. Jännittääkö? No ei oikeastaan. Olen tottunut mukailemaan muuten sitten taas suurellekin yleisölle. Joo. Jan Suvisaar, niin se on virolaismies, joka on työtön. Niin. Tulee ilmeisesti sitten paikkakunnalle. Joo, ja yrittää saada paikkakunnan asioihin hoitoon Kynter Vassin kanssa. Kiina. Niin, se on tiimityöskentely jatkuvasti. No, eli teillä on tällainen kahden miehen remmi. Onko teillä mitään muuta mielessä kuin työnhaku? Naiset tietysti. No niin, se tulee siinä sivuus oikeastaan. Ja Marko Kyllönen on Kynter Vass. Jep. Tässä on näitä saksalaisia, on virolaisia ja sitten ihan normaaleja kaupungin ihmisiä. Oletko sä joutunut saksan kieltä opettelemaan vai tuleeko se luonnosta? No en mä nyt tiedä, sijaan saksa onnistuu aika hyvin. Mutta niin, ei tos mitään, sillä on aika pieniä tosia ihmeinä tämmösiä sanoja, että ei siinä mitään semmoista isompaa. Ja sinne esimerkiksi niin katsojille mitään päävaivaa ehdotetaan? Ei. Yleensä tonne, missä mä sanon saksan kielen, niin sit mä korjaan se, kun mä häkelyn siitä, että mä sanon puhun saksaa, kun mä en saa puhua tossa niin kuin. Tai mä en saa paljastaa, että mä oon saksalainen ja mä korjaan jälkeenpäin suomen kielisellä sanalla. Milloin kyllä sen Marko on tullut mukaan remmiin? No tää on toinen. Mä oon Laitilassa Askelteatterista yhden vuoden. No minkäs takia nyt Sampolaan? No oikeastaan sen takia, että mä muutin tänne Raumalle. Ja täältä on vähän liian pitkä lähteä Laitilaan kulkemaan. Näin. Mites työ Laitilassa ja sitten vastaavasti Raumalla erottuu toisistaan? Ohjaajana on Raumalla Kosken Jarmo. Juu, kyllä tämä on Jarmo tietysti huomattavasti parempi kuin tämä Tarmo,
ja tani, sointu aika hyvin, niin tani, huomattavasti parempi ohjaa. Muutenkin tani, ensinnäkin tämä oli kansalaisopisto tämä yksi vuosi. Et siinä oli sen verran aikaa enemmän, että meillä 6 vuotta. Et siinä ei niin kauheasti pidetty kiirettä oikeastaan siinä edellisessä näytelmässä. Ja tässä ilmeisesti jonkinlainen hoppu on ollut. Teillä on ollut aika rankkaa aikaa viime ajalta. Joo, kyllä. Meillä oli ihan sellainen 5-6 päiväkin viikossa. Pikkusen on näyttelijät vaihdellut tässä. Näin. Riittääkö teillä tarmoa mihinkään muuhun? Oi voi. Vaikka mihin. Kyllä sitä jonkun verran joo. Muita harrastuksia kuin teatteri tällä hetkellä? No, mulla on ainakin kickboxing, että mä käyn siinä. Mä oon just sen aloittanut vasta, että saa nähdä, kuinka paljon sitä jaksaa sitten käydä. Ja vielä ehtii huitoa tyhjää jonkun aikaa. Näin jo. Tässä Jannella, onko sulla mitään muita harrastuksia? No, niin joskus olen yrittänyt ehtiä vielä käydä kuoroharjoituksissa ja sitten on salibändy yrittää pelata sen, minkä täällä tehtiin. Se on torstaina 14. päivä ensi ilta. Ootaks te paljon ihmisiä tulevaksi paikan päälle? Oletteko te ehtineet ollakaan mainostaa esimerkiksi kaveriporukoille? Kyllä, ehdottomasti. Älkää missään nimessä ilman tulla paikalle vai? Ei halaistua sana. Onko teillä mielessä mitään näyttelijän uraa oikein tulevaisuudessa? Maistuuko tämä niin hyvältä, että kannattaisi hankkia ammatti tältä alueelta? Tämä on niin pikkainen kokemus ainakin mun osalta, ei ehkä vielä. Sama ehkä, mutta kyllä se varmaan hieno olisi kyllä sillä sinänsä. Paljon saa tehdä töitä kyllä sen eteen vielä. Ei mitään menestystä kahdelle hulivillille. Joo, kiitos. Otetaan vielä se, kun sä laulaa, kun sä lähdet enemmän. Eikä sä istu, tytöt on tässä, arkku on pois, arkku voi heittää nyt tuonne noin sivuvuodolta. Se, kun se lähtee tosta, mikä, onko se Jaanin laulu vai? Julkosen Timo, joka on eräänlainen päärooli esittäjä, eli Jalmari Masto, merenkulkuneuvos. Minkälainen ihminen on merenkulkuneuvos? Merenkulkuneuvos on sellainen ihminen, että itsepäinen hän on, erittäin hyvin itsepäinen. Ja vanhoja aikoja kaiholla muisteleva vanha mies. Sanoisinko vanhahko mies. Ja sitten siinä on vielä sellaisia piirteitä, että no, omat asiat hänellä nyt ei ole kovin hääppöisesti, mutta kärkeä on neuvomaan muita taas asioissa. Niin kuin tulette huomaamaan kyllä tässä sitten esityksessä. No minkälainen mies on sitten Timo Julkunen? Timo Julkunen? No se on sitten taas mies, joka tunkee itsensä kaikkiin paikkoihin, mihin vaan on mahdollista päästä ja noin poispäin. Eli toisin sanoen, mä olen koittanut monennäköistä urheilua, teatteri ja kaikki pellehypyt ynnä muut tämmöiset. Ja nyt tuntuu tämä tällä hetkellä taas parhaalta, että se on niinku semmoinen sitten monen alan mies, käytetään tämmöistä sanontaa. Mitäs kauan sä oot ehtinyt huserata teatterin parissa? No mä olen nyt tässä teatterissa ollut 1,5 vuotta, niin kuin tässä Sampola ja Impro-ryhmän kautta, kun mä tulin tänne ollut. Ja sitä ennen mä olin sitten tehnyt tämmöisiä pikkujuttuja, on tehty tuolla kaveritten kanssa muun muassa tähän, jos tiedät, tämä paikallis-TV, Rauma-TV, joo. Sulla oli kesällä kokemuksia Munakarin veljesten roolistakin. No Simpura soikoon, kyllä oli. Siellä minä olin tuo raittiusvalvoja. Joo. Ja hyvin hommani oisinkin, siellä ei paljon juopuneita nähty. Vai onko joku muka nähnyt? Mites tämä rooli sopeutuu Timo Julkusen elämään, tämä kesäinen rooli? Jaa, tämä raittiusvalvoja. Itse asiassa ei yhtään. On siellä sen verran tullut rommitynnyreitä kaadettua, että oikein hävetti näytellä sitä raittista roolia, mutta kyllä se siitä meni kuitenkin, yritti sisäistää roolia. Väkisinkin tuli mieleen tuossa, kun tietää, että sä oot urheilun kanssa ollut tekemisissä ja nyt sitten teatterin parissa, niin Suhonen. Väkisin alkoi Suhonen. Onko se samaa verta ja... No, sanotaan näin, että Suhosen kanssa, jos, no miksei, voisi näinkin ajatella, että Suhonenhan taas niin kuin oli hetkinen, missä teatterissa tämmöinen oli sitten Turun kaupunginteatterissa johtajana. Joo, että kyllä urheilu ja teatteri voi hyvin kulkea mun mielestä käsikädessä, ettei se sitä kato, että
jos urheilen, niin sen jälkeen ei voi esimerkiksi näytellä tai olla näyttelemisen kanssa mitenkään tekemisessä. Esimerkiksi jalkapallossa on paljon filmata, niin kuin olen nähnyt, niin siellähän on paljon kentällä filmata, eli ehkä tästä juontaa juurensa tämä urheilijoiden teatterin päin kääntyminen. Toi kolmemastosankarit on vaatinut aikaa varmasti Timo Julkoseltakin tosi paljon. Mitäs on aikaa riittänyt sitten muilla harrastuksilla ja kuinka paljon muuten perhe-elämä antanut myötä? No, tällä hetkellä minulla on tyttöystävä ja hän on kyllä hyvin ymmärtänyt tämän minun harrastukseni. Ja kyllähän tähän nyt aika on tietenkin mennyt. Periaatteessa siihen menee, tämä on nyt pieni aika, mikä menee täällä, kun harjoitellaan harjoituksessa, että siihen täytyy sitten itse toimia sitten sisäistä tekstiä ja sen lisäksi sitten tietenkin opetella sanat ulkoa kotona. Kaikki tapahtui kotona, täällä ei tapahdu se, että sä opettelet ne sanat, että ne jäisi mieleen täällä, vaan täällä tapahtuu ainoastaan se, että mennään asemiin. Kotona sun täytyy pystyä sisäistämään se teksti sillä, että sä pystyt antamaan se ulos ilman papereita, toisin sanoen. Onko sulla minkäänlaista kademieltä kaupunginteatterin näyttelijöitä kohtaan? Ne saa sitä jopa liksaa, kun ne on tuolla näyttelijöillä. Sempuraa saikaan. Ei tippaakaan. Ei. Ei minulla mitään kademieltä heitä kohtaan ole sen puolesta, että minä olen itse varsin vihreä tällä alalla. Ehkä joskus, jos taidot antavat myöten, niin voi itsekin jo johonkin joskus päästä, mistä saa rahakin, eli tienaa niin sanotusti tästä. Tämähän on minulle tällä hetkellä ihan täysin harrastus. Näytelmän isähahmo Jalmari Masto, mainostakaa, olkaa hyvä vähän näytelmää Kolmemaston sankarit ihmisille, jotka sitä ovat lähdössä katsomaan. Kolmemaston sankarit on tämmöinen musikaalinen hupinäytelmä, jota yksikään rauhmalainen ei saisi jättää katsomatta. Kun siinä on, niin kuin äsken jo kerroin, niin hyvin siroteltu lauluja ja huumoria, huumorilla höystetty teatteriesitys. En tiedä, minä luulen, että se on kyllä niin täydellinen, että sen olisi ehdottomasti jokaisen raumalaisen nähtävä. Ja toivonkin, että Sempuran raikoon katsomat tulevat täyteen. Viisi pojat me kiusaa ja letistä kisko ja harrilla elävä hiirikin on. Esi meidänkin luokalla on yksi pikku Kalle, joka jutuissaan on sitten mahdoton. No, semmonhan se pikku Kalle tietysti kuuluu ollakin. Oisitte vaan hänet isänne tositoimissa. No. Tari-ra,